Ihmiset ensin. Moi. Moi. Tässä on Maria ja länkkärin Tuuli ja kontakti. Hei. Jos sä voit kertoa Marialle, että missä päin Tuulia liikkuu, niin te voitte sitten sattumalta tavata. Tuuli on koti, lähikauppa, crossfit-sali ja ravintola. Se menee joka ilta salille 8 ja 9 välissä. Mihin se mikki olisi tarkoitus laittaa? Hima olisi hyvä. Ei tuo onnistu. Miten niin? No, se tajuu heti, että millä asialla mä oon. No, te vähän jumppaatte yhdessä ja ravintolan jälkeen menette jatkoille Tuulien kotiin. Sama kaava kuin viimeksi, jos olisit ollut vähän myötämielisempi. Siis kuinka pitkään sä oot seurannut Tuulia? No sanotaan, että sä kestät aika paljon viinaa ilman, että känni alkaa vaikuttaa. Avara loft-asunto. Saat itse valita paikan. Tuulialla on semmonen naisfiguuripatsas, jolla on isot rinnat ja hame. Laita se mikki sen hameen alle. Sieltä sä ei löydä sitä. Mistä sä tiedät? Visa pääsi kynnykselle. Kunnes perä tuli käytävää ja mun piti hiippailla takakautta ulos. Pera. Tuulialla on 2 turvamiestä. Ollaan nimetty ne Peraksi ja Kekeksi. Yksi on himan ulkopuolella, toinen iholla. Mulla on tässä appi. Se aktivoituu, kun sä kiinnität mikin. Sitten kun sä oot kiinnittänyt mikin johonkin kovaan materiaaliin, niin sun ei tarvitse huolehtia enää mistään. Voidat vaan itse ulos ilman, että jäät kiinni. Ja mä nounkin sut kyytiin.